kaksi, yksi, peli käy! Yksi pois täältä. Kaksi pois tästä, kaksi pois tästä. Kaksi kutosessa on väkeä, kaksi kutosessa on väkeä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Kato ove, kato ove, kato ove. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Jes, meillä on yhden jäljellä. Mä katson täältä ikkunasta. Siinä on väkeä siinä kaksi kutosessa sitten. Tänne ei mahdu. Yksi pois. Ne nostaa. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Ota kaveri mukaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Tuo vasemmalla, hei. Missä, missä? Yhdeksän, kymmen. Joo, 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 joo. Nyt, nyt suojaa. Suojaa, suojaa, suojaa. Osumaan! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Kaksi nelosen taakse, yksi pois. Kaksi nelosen takaa yksi tippuu nyt tossa. Kaksi viitosessa on yksi sisällä. Tippu. Kaksi viitosessa sisällä toinen vielä. Tippu sekin. Misä menee? Joo, menkää eteenpäin vaan. Menkää eteenpäin vaan. Ah, meillä on yksi tippunut tuolla reunassa. Mä käyn hakemaan sen. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Kaksi, ota tuolta sisältä yksi, siellä yksi meidän tippunut. Kaksi kolmoselta yksi pois! Siellä on väkeä vielä tosiaankin siihen. 3-2 on kaksi äijää vielä. Minä päällä vaan johtetaan ne pois sieltä. Siinä on kaksi äijää siinä 3-2 takaa. Yhdessä päällä, yhdessä päällä, yhdessä päällä vaan. Tippu! Yksi, kaksi, kolme, viisi, kuusi, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. No niin. Nyt ollaan. Hei, älkää apuko niitä, ne on meidän puolella. Joo. I think that's a game. Se oli varmaan siinä. Peli on hyvä!